Rontti, muistaako Rontti penakoira? Missä makkara? Mennäänkö katsomaan penaa? Mennäänkö penaa katsomaan? Saatana, ollaan jo melkein Kotkassa. Vanhaa tietä lasketaan menee ja moi moi, tuolla lämpenee sauna ja saunaan ei pääse ja moi moi. Kur kur. Joo, täällä ollaan tosiaan Kotkassa menossa ja katsellaan. Nyt on jo vähän tällainen selkeämpi, mukavamman oloinen ilmasto, on vuoristoilma. Onks tuolla se uusi ties? Tuolla menee uusi ties. Me mennään tätä vanhaa tiestä, saatana. Tää on paljon kivempi tää vanha tie. Tää on ihan mukava tää. En mä ainakaan tarvi hirveän paljon parempia teitä. Tää on ihan riittävä. Tää on tosiaan ihan riittävä mennä tätä vanhaa tietä. Nyt lähdetään Rontinkaan tekee paska.